Äitiporo lukee 3 pientä pukkia. Olipa kerran 3 pukkia. Pikkupukki, keskipukki ja iso pukki. Pukit asuivat kauniilla niityllä, mutta ne olivat syöneet kaiken ruohon tältä niityltä ja alkoivat olla jo nälkäisiä. Pikkupukki oli kaikista pienin, se oli kauniin ruskean värinen ja sen selässä oli pieniä täpliä. Keskipukki oli toiseksi suurin, se oli vaalean ruskea ja sen villa oli keskipitkä. Keskipukilla oli myös suuremmat sarvet päässä kuin mitä pikkupukilla oli. Suurin pukki oli kaikista 3 suurin. Hän oli myös vaalean ruskea ja hänen villansa yletti melkein kavioihin asti. Suurella pukilla oli myös kaikista suurimmat sarvet päässä. Kaukana, kaukana näkivät ne kauniin vihreän niityn, jossa oli herkullisen näköisiä kukkia, joita pukit mielellään haluaisivat päästä syömään. Mutta heidän niittynsä ja vihreän kukkaniityn välissä kulki pauhaava joki. Pukit tiesivät, että jokea pitkin ne eivät voineet mennä, mutta onneksi joen yli oli rakennettu silta. Siltaa pitkin ne kyllä pääsivät toiselle puolelle syömään vihreää ruohoa. Mutta se, mitä pukit eivät tienneet, että sillan alla asui ilkeä Peikko, joka oli myös nälkäinen. Peikko oli istunut jo pitkään joen varressa kalassa, mutta onkeen ei ollut tarttunut yhtäkään kalaa. Pikkupukki oli niin nälkäinen, että hän päätti kerätä rohkeutensa ja lähti ylittämään siltaa. Minä menen ensimmäisenä, sanoi pikkupukki. Kuului, kun pikkupukki kipitti siltaa pitkin. Kuka siellä tömistää minun sillallani? Peikko uteli. Se ole vain minä, pikkupukki, sanoi pikkupukki. Minä tulen ja syön sinut, huusi Peikko. Peikko kiipesi sillalle, näytti pelottavan vihaiselta ja oli valmiina hotkaisemaan pikkupukin suihinsa. Mutta pikkupukki avasi äkkiä suunsa ja sanoi, voi, älä syö minua, minä olen niin pieni. Minun jälkeeni tulee vielä isompi pukki, syö se paremmin. Hyvä on, saat mennä, sanoi Peikko ja istui takaisin sillan alle odottamaan suurempaa pukkia. Ja niin pikkupukki pääsi jatkamaan matkaansa vihreälle niitylle. Keskipukkikin oli nälkäinen ja hän näki, miten pikkupukki pääsi sillan yli, joten hänkin päätti lähteä ylittämään siltaa. Minä menen toisena, sanoi keskipukki. Kuului, kun keskipukki kolisteli siltaa pitkin. Kuka siellä tömistää minun sillallani? Peikko uteli. Se ole vain minä, keskipukki, sanoi keskipukki. Minä tulen ja syön sinut, huusi Peikko. Voi, älä syö minua. Minun jälkeeni tulee vielä isompi pukki. Syö se paremmin, sanoi keskipukki. Hyvä on, saat mennä, sanoi Peikko ja istui taas takaisin sillan alle odottamaan vielä suurempaa pukkia. Ja niin keskipukki pääsi jatkamaan matkaansa vihreälle niitylle. Isopukkikin oli nälkäinen ja hän näki, miten myös keskipukki pääsi sillan yli, joten hänkin päätti lähteä ylittämään siltaa. Minä menen viimeisenä, sanoi isopukki ja lähti itse varmana siltaa kohti.
kuului, kun iso pukki tömisteli siltaa pitkin. Kuka siellä tömistää minun sillallani? Peikko uteli, Se olen vain minä, iso pukki. sanoi iso pukki. Minä tulen ja syön sinut. Huusi Peikko, Tule vain, minä en pelkää sinua. sanoi iso pukki. Ja niin Peikko tuli 3. kerran sillalle siinä uskossa, että hän nyt viimeinkin pääsisi syömään vatsansa täyteen. Peikko pelotteli myös isoa pukkia. Hän oli vihaisen näköinen ja oli valmiina nappaamaan pukin. Mutta ennen kuin Peikko ehti lähelle, laski iso pukki sarvensa alas, se juoksi Peikkoa kohti ja tönäisi sitä niin kovasti, että Peikko lensi kauas pois. Eikä Peikkoa sen koommin enää nähty kalastelemassa sillan alla. Iso pukki oli ylpeä itsestään ja niin myös sekin pääsi jatkamaan matkaansa vihreälle niitylle syömään maukasta ruohoa. Ja niin pukit elivät onnellisena, kun ne nyt saivat syödä vatsansa täyteen. Sen pituinen se.